Solu, jossa hän asuu, yksin tai saa jakaa vain yhden toisen kanssa, jonka kanssa kumppanuus, työssä tai opetuslapseus ja oppimiskoulutuksessa on liittynyt. Käyttämättömästä juurista, joka tarkoittaa luultavasti poraamista. Käärmeen rako, vankilan selli, reikä, Nälänhädän aikana ihmiset söivät tuon norsunlihaa. Ja kun biku tulivat ja pysivät aumua, he antoivat heille norsunlihaa. Bikut söivät sen. Oi perheisä, siunattu ei ole antanut lupaa käyttää luostarin seliä. Siinä tapauksessa, arvoisa herra, kysäkää siunatulta asiasta. Ja oppiluonnon vastavuoroisista periaatteista, joka on nimetty aktiiviseksi ja passiiviseksi, mieheksi ja naiseksi. Ja usein symboloi aurinkoa ja kuuta tai aurinkoa. Solu.